Mä saavuin Suomeen vuonna 82. Olin naamioitunut pieneksi vauvaksi. Jouduin kätkemään mun likaisen mielen ja opettelemaan täysin uuden kielen, joten aloin katsoa kuningas televisio ja kehitin ennen näkemättömän libidon. Ja jos pistän tän asian perspektiiviin, niin ennen kengän nauhois kuulasin tissiliivit. Oot sä nähnyt miten Chuck Norris potkii? Tai miten Jared vittu Paton gay hotkii? Mä otin niistä molemmista oppii ja sovelsin seksiä eikä two-stoppii, koska nykyään mä pystyn scuba divaa ja siinä samassa dogistailis muijaa naimaa. Ja näin musta tuli Texas Sex Ranger, päällä Romano Prodin vaimon pilluverinen blazer. Joten jos sua ahdistelee joku stalkeri, niin kutsu paikalle seksuaalinen balkkeri. Ja jos stalkkaaja käy veitsen kaarien huuhuita, sen sitten digil niin et se tippuu. Eikä siksi et huita sisin kovaa, vaan siksi et digiheilutus vituttaa nimenomaan. Ja mä alan pikkuhiljaa ole legenda, ei oo yhtään piilotettu mun agenda. Se on kuksi maas merellä ja saunassa, Japanis myydään mun palli hike kaupassa. Mä en oo Texas Ranger, vaan Texas Sex Ranger. Se on boyfriendille danger, ku MS suus mun meissel. Mä en oo Texas Ranger, vaan Texas Sex Ranger. Se on boyfriendille danger, ku MS suus mun meissel. Danger, danger, Texas Sex Ranger. Danger, danger, danger. Danger, danger, Texas Sex Ranger. Danger, danger, danger. Danger, danger, Texas Sex Ranger. Danger, danger, danger. Danger, danger, Texas Sex Ranger.